Terve vaan kanavan katsojat. Tinkä täällä taas ajelee omaa autoonsa. Tällä kertaa matka kohti Hyvinkäätä ja rallycross-rataa. Miksikö? Haha. Crazy Mike ja Dudesoneiden Jarppi, vanhat tutut filmeiltä, niin pyysivät meikäläistä sinne testailemaan sellaista Crazy Mikein rakentamaa Nissan Jukea. Ok, tinkähän lähtee. No, on sinne mun lisäksi tulossa pari muutakin toimittajaa, että en mä siellä yksin sitä autoa ajele. Katsotaan, mitä tästä päivästä tulee. Hauskaa on ainakin luvassa Mike ja Jarpin tuntien. Mutta nyt mä keskityn tähän ajamiseen. Palataan kameran kanssa astialle sitten, kun ollaan siellä mestoilla. Kanavan katsojat, Tinkä lähtee vähän kokeilemaan Nissania. Päähän perhana. Eikä mihinkään. Kuski nukku lähde. Kyllä. Totaali nuka. Puske. Tämä on loistava laite. Jos näette joskus Crazy Mikein mainoksen, että Nissan Juke on ajassa, niin suosittelen, menkää kokeilemaan. Jengi on ihan hyvissä käsissä, ei mitään hätää. No mitä täällä alkaa Hyvinkäällä kohta ole samanlaiset arktiset olosuhteet kuin tuolla Rovaniemellä? No sanoppa muuta, kato, se on niinku kotiat tuliset. Se on hyvä, että olosuhteet ei muutu, niin on. Ei täytyy niitä sitten ainakaan syyttää. Ja jos joku muu voittaa. Niin. No miltä se Juke tuntuu? Sehän on hauska. On jotenkin todella hätään. Tämähän oli se teidän Dakari-peli ensin. On, joo, se on paris Dakaria. Lähdetään vallottaa sitä. En tiedä, kuinka meille 3 kuukauden varusteet mahtuu sinne, kun me eksytään sinne aavikolle. Ja Maikki puhuu, että sinä lapio. No näin, kuulemma se on. Paris Dakarista, minä lapio. No niin, kanavan katsojat. Taksikuljettajana tänään toimii Jarppi. Niin lähdetään. Nyt saa, taksikuski saa kerrankin päättää, että mihinkä mennään. Yes.
Mä pistän tosta mittarin käyntiin ja rupeen tekemään tili. Petoo vaan. Nuotit on sitten ehkä oikein, ehkä vasen, eikä sitä enempää tarvita. Ja se on ihan kivaa, että tää, niin kuin tää taksilakikin vapautettiin, että kuka tahansa voi olla taksikossa. Niin on, ei muuta kuin mittari kiinni ja taksikyltti katolle ja vetoo vaan. No. Tällä vauhdilla olisi melkein se take away -ateria ollut kaikista paras.